Olemme Jyväskylässä. Täällä Mika Saukkonen, tervetuloa taas SM-liigan pariin. Selostuskopissa vierelläni istuu Timo Jutila. SM-liiga jatkuu tänään jännittävällä ottelulla. JYP vastaan Helsinki. Tämmöinen on vastaan ei varmasti ole näiden kavereiden mieleen. Kaverit pelaa itse kovaa fyysistä kiekkoa, mistä tulee herkästi jäähyjä. Ja vastassa on yksi liigan vähiten rangaistuksia kerännyt joukkue. Tänään täytyy erikoiskentällisten pelin pyöriä tosi hyvin. Ja kohta lähtee. Aloitus menee Helsingille. Virittää laukauksen. Numero 52. Ja uskomaton liike. Ja aloitus lähtee siitä. Numero 17. Numminen. Antaa palaa. Numero 60. Saa kiekon. Hallinheimo. Venyt maaliin ja peli on 1-0. Kaverilla on niin tarkka rannelaukaus, että voi ottaa maalinsa mitä tahansa. Helsinki painaa päälle apinan raivolla. Joku haluaa ottaa peli haltuun jo aikaisessa vaiheessa. Jos saa sanotua pelin tai heti avauksesta, niin hyvältä näyttää. Suora veto. Hallinheimo. Ja uskomaton torjunta. Ampuu kiekon. Virtanen. Ulbeek. Virtanen. Immonen. Yrittää. Oi, se osui tolppaan. Kiekon menetys. Fedorov. Yhdellä yhtä vastaan. Suora veto vasemmalta. Maali ja se on 2-0. Tuolla tavalla vapaita miehet tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Numero 60. Voittaa aloituksen. Numero 17. Numero 30. Maalin takana. Numero 91. Paha taklaus. Numero... Maali! 3-0. Lusikkapuolen veto on todella petollinen torjua. Maalivahdin on lähes mahdotonta päätellä, minne kiekko menee, ennen kuin on liian myöhäistä. Helsinki. Nummiselle. Maalin tekee numero 50. Laukoo suoraan. Virolainen. Maalin takana. Kova niitti. Numero 5. Ampuu kovaa. Yhdellä yhtä vastaan. Kiprusov. Torjuu jalalla. Numero 50. Numero 60. Hän tekee maali ja se oli kaunis maali. Kato ilmeitä vaihtopengillä. Ei usko omia silmiä. Aivan uskomaton maali. Numero 30. Voittaa aloituksen. Numero 60. Numero 90. On paitsi, jossa jo tuomari viheltää pelin poikki. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Fedorov. Numero 30. Kuva, suora veto. Nikkilä onnistui torjunnassa. Numero 52. Blokataan. Maalin takana. Kova taklaus. Numero 24. Nikkilä torjuu mahtavasti. Ampuu sähäkästi. Kiprusov saa jalan eteen. Blokataan. Numero 90. Numero 30. Numero 90. Laukoo. Immonen. Hänet viitataan. Hän menee maalin taakse. Numero 24. Numero 24. Hän laukoo eteen. Kuljettaa rauhassa. Mies pannaan maihin. Numero 30. Laukoo suoraan.
Katkaistaan maalin edessä. Laukoo suoraan. Blokataan! Numero 90. Nikkilä torjuu jalalla. Hän pitää kiinni kiekosta. Kaikki on valmista. Aloitus menee Helsingille, Nummiselle. Se on paitsi. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Kaaralle. Se on pitkä kiekko. Pelaajat asettuvat aloitukseen. Nummiselle. Numero 17. Hän viimeinen kiekon eteen. Suoraan syötöstä oikealta. Maali ja peli oli jo 5-0. Maalivahti ei nähnyt yhtään mitään, mitä meidän olitte. Se oli hirveä veto. Ja sitten aloitukseen. Nummiselle. Maalivahti numero 17. Syöttäjä numero 50. Ja eka erä oli siinä. Tilanne on 5-0. Ensimmäinen erä oli yksipuolista katseltavaa, mutta nyt joukkueet palaavat takaisin jälleen. Jos meillä pysyy samanlaisena, niin ottelu voi jatketa jo tämän erän aikana. Aloitus menee Helsingille. Nopea veto. Nikkilä saa jalat eteen. Numero 24. Maalivahti torjuu senkin. Suora lauko. Sekin torjutaan. Hän ottaa osumaan. Ja joukkue on paitsiossa. Olemme valmiita aloitukseen. Numero 90. Hän on hyökkäysalueella. Blokataan! Maalin takana. Kova niitti. Numero 13. Hän kuljettaa kiekon keskelle. Virolainen. Ampu tulee. Tekee maalin yläpesään. Voittaa aloituksen, kulittaa. Kiprusov kurotti kiekkoon. Numero 60. Nikkilä estää maalin. Mies pannaan maihin. Ylös ja läpi keskeltä. Numero 60. Paitsio. Kaikki on valmista aloitukseen. Numero 30. Voittaa aloituksen. Antaa palaa. Vasemmalta. Nikkilä. Onnistui torjunnassa. Mies pannaan maihin. Numero 24. Aukaisee. Kiprusov kääntää sen pois. Hän syöttää kiekon Fedoroville. Yhdellä yhtä vastaan. Vantaime. Nikkilä torjuu mailalla. Uusi laukaus! Lokataan! Viittää laukauksen. Kiprusov onnistui torjunnassa. Numero 24. Hän kuljettaa kiekon keskialueelle. Nikkilä onnistui torjunnassa. Hän menee maalin taakse. Oi, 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 se osui tolppaan. Kiprusov kurotti kiekkoon. Numero 24. Ampuu kiekon. Nikkilä saa jalan eteen. Torjuu taas. Tykittää. Blokataan. Numero 24. Hän vetää kiekon eteen. Yrittää maalia. Maalin ohi menee. Numero 52. Numero 30. Hän kuljettaa sen hyökkäysalut. Hän tekee maalin. Loistava maali. Siinä on todellista lahjakkuutta. Tuollaisia kiekkoja näkee harvemmin tällä tasolla. Se vaatii kylmiä hermoja. Numero 60. Voittaa aloituksen. Numero 30. Numero 60. Numero 52. Lauko on kovaa kohti maalia. Nikkilä onnistui torjunnassa. Keskeltä läpi. Ampuu. Numero 17. Hakee irto kiekon. Numero 50.
Hän vie sen. Ylös ja läpi keskellä. Laukoo kiekon. Numero 60. Koskee kiekkoon ennen kuin se menee pitkäksi. Nikkilä oli edessä. Hyvä katkaisu. Numminen vie kiekon. Laukoo hurjalla voimalla. Nikkilä onnistui torjunnassa. Toisen erän viimeinen peliminuutti. Numero 60. Nappaa kiekon. Nikkilä ja upea torjunta. Summeri soi ja toinen erä päättyy sen myötä. Tilanne on vakuuttavasti 6-1. 2 ensimmäistä erää on ollut toisen joukkueen hallintaa, mutta ehkä se muuttuu, kun kolmas erä lähtee kääntymään. Se voi olla liian myöhäistä. Maaliero on sen verran suuri. Laukoo! Numero 52. Saa kiekon itselleen. Torjunta jälleen kerran! Läpi keskeltä. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Apu nopeasti. Kiprusov ja huipputorjunta. Numero 30. Hän on siniviivan paremmalla puolella. Laukoo suoraan. Blokataan! Immonen. Maali. Hän tekee maalin. Hieno veto ylös. Hauttonen voittaa aloituksen. Yhdellä yhtä vastaan. Kiprusov oli välissä. Numminen nappaa kiekon. Kaksi miestä vapaana. Kulmas. Hän tekee maalin. Hattu temppu. Maalivahti ehtiä silmiä räpäyttämään. Kaveri pisti menemään todellisen pommin kohti maalia. Numero 60. Voittaa aloituksen. Kaara. Hän kuljettaa kiekon keskialueen. Ja numero 27. Ampuu kohti maalia. Mies pannaan maihin. Numero 5. Hän vie sen keskialueelle. Vetää kudin. Kiprusov käänsi sen muualle. Numero 5. Tulittaa. Kaara ajaa tolppaan. Kiprusov ottaa kiekko ja odottaa vihelystä. Tämä mies tekee maaleja, koska hän uskaltaa mennä loppuun asti. Tänä iltana jo yksi osuma, joka syntyi, kun hän oli rohkeasti maalin eteen. Ja tämä on semmoinen asenne, josta valmentaja pitää. Numero 90. Yhdellä yhtä vastaan. Laukoo suoraan. Nikkilä torjuu. Numero 90. Pitää kiekkoa. Numero 52. Nopea kutti hyvästä paikasta. Tekee maalin ja hieno veto ylös. Kiekko lähti kuin tykin suusta, ja tosiaan haluaisin mennä sen eteen. Ja kohta lähtee. Helsinki. Fedorovilla. Maali tekee numero 52. Syöttäjä numero 90. Laukoo täysillä. Hän tekee maalin. Se veto oli tarkoitettu maaliin, eikä minnekään muualle. Siinä saatiin koko voima lämärin taakse. Ja aloitus lähtee siitä. Helsinki. Fedorov. Numero 90. Numero 52. Edessä. Nikkilä saa jalat eteen. Ja numero 30. Mies pannaan maihin. Numero 16. Ampuu. Blokataan. Helsinki. Ehti ajoissa kiekkoon ennen kuin se viheletään pitkäksi. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Grün. Menettää. Numero 24. Hän on siniviivan paremmalla puolella. Numero 90. Vetää suoraan. Nikkilä estää maalin. Mies pannaan maihin. Numero 24. Torjuu taas. Maalin takana. Äänet takataan. Marttinen. Tulittaa. Blokataan! Numero 90 ottaa kiekon itselleen. Yhdellä yhtä vastaan.
Mies pannaan maihin. Numero 16. Grynn. Jip hakee pelivälineen. Se viedään siniviivan yli hyökkäysalueelle. Kiekon menetys. Viimeinen peliminuutti. Numero 90. Suoraan syötöstä. Kiprusov pistää länget kiinni. Fedorov. Kulmassa. Fedorov. Numero 52. Maali edessä. Laukoo suoraan. Nikkilä tekee hämmästyttävän torjunnan. Hänet jyrätään. Edessä. Katso tuota. Taklaus. Marttinen löytää. Hän vie keskelle. Laukoo kuin tykin suusta. Numero 52. Yhdellä yhtä vastaan. Mahtavaa. Hän tekee maaliin. Se on kypärä temppu. Tuolla tavalla vapaita miehiä tulee käyttää hyväksi. Puolustus ei pysty pitämään kaikkia pelaajia ja se kostautui tylysti. Kaikki ovat valmiita aloitukseen. Numero 60 voittaa aloituksen. Numero 60. Hän on sinivivan paremmalla puolella. Nikkilä esti maalin. Vie kiekon maalin. Tekee maalin. Hieno veto suoraan syötöstä ylös. Kaverilla on niin tärkeä annen laukaus, et voi ottaa maalissa mitä tahansa. Kaikki on valmista. Numminen! Maali tekee numero 50. Nyt tulee Numminen! Nikkilä ja aivan mahtava hanskatorjunta. Hän pitää kiekosta kiinni. Pelaajat ovat valmiita aloitukseen. Laukoo suoraan. Se oli siinä. Helsinki voittaa ottelun ja pitää voittoputken katkeamattomana. Tämä ottelu on paras pelaaja. Numero 17. Hey.